Morjesta kaikille, se on Gorreli tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Tiny Tina's Wonderlands Crystallian Farmers-videota. Tällä kertaa mietitään alkupuheet paljon lyhyemmiksi, koska eikö se ole paljon mukavampi katsoa actionia kuin kuunnella höpötystä. Mutta kerrotaan tässä alussa vielä, että mistä tämä video koostuu. Eli tässä me vedetään yksi kaostriali ja sen lisäksi me käydään mun varusteet, eli muun muassa aseet, JNE läpi ja sitten statsit vielä, että ihmiset tietää, millaisilla statseilla ja varusteilla minä olen lähtenyt tähän liikenteeseen niin sanotusti. Lopussa me vielä sitten lunastetaan kaikki palkinnot, tai siis käytetään kristallit toisin sanoen, kristallit. Ja no, ketä ei halua nähdä sitä, niin ne voi lopettaa videon katsomisen siihen statsien esittelyn jälkeen sitten. Tai niitäkin ne käydään suht hyvin läpi. Ei nyt ihan mitenkään sillä super tiipisti, mutta on se, ihmisten on hyvä tietää miten ja millaisella, tai siis millä statsilla tässä on lähdetty liikenteeseen. Eli me otetaan Chaos Trial level 97, kai mä otin oikein, ja me vedetään se. Mä oon farmannut tätä jonkin verran. Tää on hitusen haastavampi mitä aikaisemmassa videossa, mutta tääkin on ihan hyvä. Samallaan mä tässä sitten kun pelaan, niin höpöttelen tietysti, että missä on mitäkin jne. Ensinnäkin ensimmäisessä encounterissa meillä on täällä kvartsi. Ensimmäinen kvartsi. Kvartsit ovat tärkeitä, muistakaa se. Kuolisitko nopeampaa? Se kuoli. Sitten mennään seuraavan kvartsin luokse. Täällä pitää tosiaan suojella Butstallionin patsasta, että se ei saa tuhoutua. Mutta tässä ensimmäisessä encounterissa mä oon huomannut sen, että se on tosi harvinaista, että noit tuhoaa sen patsaan täällä. Katsotaan, että vaikka tässä videossa kävisi silleen, että ne tuhoaa sen nyt tietysti, kun mä sanoin noin, mutta missähän tää on tää? Mä jäin jumiin tommoseen puun palaseen, niinku huomasit. Mä otan nyt sutkin siitä. Niinku huomaatte, toistaiseksi ainakin se on vielä pystyssä se patsas. Toi sai varmaan täydet healtista, musta vähän tuntuu siltä. Niin kuin huomaatte, niin täällä on näitä vähän kestävämpiä vihollisia. Jos mä vaihtaisin asetta, niin mä saisin tonkin hengiltä paljon helpommin tän Coil Centuria, mutta vedetään nyt tällä aseella, kun on aloitettukin jo. Lyödään sitä vaikka noin, tosta se kuolee varmaan status-effekteihin. Ei nyt tietysti käyttää tota... Mä en se kuollut vielä edes, mä... Nyt se ainakin kuoli. Otetaan legendaarinen tavara. Katsotaan vasta lopussa, mitä legendaarisia meillä sitten on. Kerätään nyt nämä kaikki kristallit täältä vaan, se on tärkeintä. Ja se oli siinä. Niin kuin huomasitte, side objective completed. Ne ei tuhonnut sitä patsasta. Mutta se ei tarkoita sitä, että sitä ei kannattaisi yrittää suojella. Mä otin tuossa aika tietoisen riskin, että ne ei tuhoa sitä. Mä oon yleensä ottanut aina tästä nämä ammukset, niin kuin näitte, että mä saan enemmän ammuksia kannettavaksi mukana. Koska jos käy tosi huono tuuri, ja kun minä esimerkiksi pelaan ja vedän tätä, niin mä en kauheasti vaihtele asetta. Ja vaikka mä saisin jostain aseesta jonkun elementaalityyppi edun, niin saattaa ihan turhaa mennä ammuksia siinä hukkaan. Ja sitten me vedetään läpi tämä, katsotaan nyt onko täällä kristalleja, jossa ei mennyt niin suuri kiire kuitenkaan ole, vaikka mahdollisimman nopeasti yrittää vetää tää. Jos tonne jää jotain, niin saa jäädä. Meillä pitäisi olla vähän päälle tonni kristalleja tämän ensimmäisen encounterin jälkeen, joten jos meillä on vähän yli tonni, niin se on ihan fine. No meillä ei nyt ihan tonnia nyt näyttävästi tullut, mikä aika jännää. Yleensä mulle tulee vähän päälle tonni tästä. No se johtuu varmaan siitä, että tuolla näyttäisi olevan noita kristalleja. Vähän päälle tonni. Miinus tietysti toi, kun mä astuin ammukapasiteetti tosta. No niin, nyt siinä on vähän päälle tonni. Siinä meni vähän turhaa aikaa. Ei se mitään. Siinä on kaksi vaihtoehtoa, easy ja medium. Medium ottaa medium, koska me saadaan 60% bonuskristalleja siitä. Tämä paikka on hitusen haastavampi. Täällä täytyy oikeasti suojella tosi hyvin tota Butstallionin patsasta. Mulla on käynyt itse asiassa jopa silleen, että mä en ole yksinkertaisesti voinut tehdä yhtään mitään ja ne on tuhonnut sen patsaan.
Ja mä olin sillä, että voi vittu. Mutta joskus käy niin, silleen vaan voi minä. Mutta mahdollisen nopeasti kannattaa tuhota toi trolli tuolla. Sitten täällä on seuraava kvartsi. Ensimmäinen meni äsken tossa. Lyödään sitä vaikka tässä välissä. Ne maahait on kaikista pahimpia, jotka tykkää tuhota tota Woodstallionin patsasta, joten mennään äkkiä ensin. Tää kuoli tänne jo ihan turhaa. Me joudutaan tonne ylös vielä menee uudelleen, koska siellä on toi ammokapasiti. Käytetään kohtaa. Me tarvitaan oikeesti tällä damagea. Koska ikinä ei tiedä, koska toi Woodstallionin patsas ottaa tosi paljon damagea. Se meinaa menee rikki tosi helposti, niin sen takia se on hyvin tärkeää, että sitä suojellaan. Mä en nyt tiedä mikä muhun iski, mutta okei. Okay. Oh-oh, sieltä tulee hammerheadi. Toi saattaa tuhota ton patsaa, missä mä teen siellä jotain. Ei kuollut vieläkään. No niin, hyvä. Meinaan toi hammerheadi vai oliko se joku titan kala, niin joku tämmönen, niin sehän tuhos mun ton patsaan alta aika yksikön tosi nopeasti ja mä en voi nyt tehdä sille yhtään mitään. Otetaan tästä vielä ammukapasitia lisää. Huom! Mä muistutan, että näitä ei ole pakko ostaa, mutta omalla vastuulla. Jos ammukset loppuu, niin sitten loppuu. Se on ihan oma vika, jos sinä tosta. Toi on viimeinen asia, mihin mä käytän tässä noita kristalleja. Miksi mä otin ton edes? No ei sillä merkitys, se nyt on siellä kuitenkin. Siellä oli varmaan suurin osa. Tuolla ylhäälläkin näyttäisi taas olevan tiedosta. Aletaan ennenkin sitten, että saadaan mahdollisimman paljon kristalleja tästä. Toivottavasti siinä olisi ollut sitten kaikki aika pitkään. Voisitko vähän nopeammin kerätä ne? No niin, sitten medium ja easy. Otetaan mediumi enemmän kristalleja. Otetaan tää oikean puolenmainen, koska toi vasemman puolenmainen boostaa meidän katseja tai skillejä. Täällä on ensimmäinen kvartsi. Lyödään nyt tätä vaikkei sitä tarvitse välttämättä lyödä. Oli siinä. Me saadaan vähän speediä, tosta päästään nopeasti eteenpäin. Laskeudutaan näin tyylikkäästi. Ammutaan tohon pääkalloon, mikä tuolla ylhäällä on. Sitten se menee tähän. Saadaan vähän ekstra kristalleja siitä. Ammutaan vihollisen vähän lisää. Täällä on Woodstallion patsas tuolla päin, niin kuin näkyy. Se saattaa olla myös vaarassa. Mulla on käynyt tässä silleen, että se on tuhottu. Kun mä oon niin sanotusti laiminlyönyt tehtävään, että mä oon keskittynyt liian paljon vihollisiin. Joten nyt kun mä oon tuhonnut nämä viholliset täältä, mennään tosi nopeasti tonne. Koska mua pelottaa, että joku hakkaa sitä. Ihan pieni paussi. Noin. Ja sitten näyttäisi olevan, että kaikki on ihan kunnossa. Ei täällä kukaan se tuhoa, mutta tässä on vielä yli puolet tehtävästi jäljellä. Joten eiköhän pistetä töpinäksi ja etsitä vihollisia, kun eivät tykkää tulla minun luokseni. Cursed Crafti on paha, koska se ei oikein tykkää ottaa damagea kovin helposti, niin kuin huomaatte. Kyllä se kuolee, kun sitä tarpeeksi ampuu, mutta on se vähän Oh-oh. Oh-oh, et koske siihen. No. Et koske. No touch. Toi, ai, mitä tapahtuu? No niin, tulee nostaa. Noi tuhoa tuonne pylvään, perkele. Siinä ei enää kauan kestä oikeesti. Niin kuin huomasitte, niin se aika lyhyeksi meni, kun ne muutaman kerran siihen löi. Että sitä täytyy oikeasti suojella tarkasti. Voisitko opetella kiipeämään, kiitos.
ammutaan noin. Täällä ei mun tietääkseni ole mitään muita tommosia skulvaltteja, mitä vois availla, ja kvartsejakaan ei pitäisi olla enempää. Mä oon tämän mennyt meidän aika tarkasti läpi aikanaan. Että... Mutta joskus voi missata silti, eihän sitä koskaan tiedä. On tunne ase. Otetaan vasemmanpuolimmainen, halutaan modifiereitä. Toivottavasti sieltä tuli kaikki kristallit mukaan. Noin. Kaikki powerit vaan päällä ja ammutaan. Se kuoli siihen. Tää on aika helppo tää välivaihe. Täällä voi melkein vaan seistä ja hyppiä ja odottaa, että viholliset tulee sun luokse. Kuolepas siihen. Status-effektiin sitten. Sit siinä on se bossi, mikä pitää tuhota. Mini-bossi. Se on tuolla. En osunut siihen. Meillä ei nyt osu, että kuoli siihen. Nyt kerätään kristallit. Otetaan legendaariset, vaikka monta kertaa tämän vetänyt ole, on aika turhia. Se on toi jääkuutio, joka, tai jääpallo, joka meikäläisen koko ajan iskeytyy. Tota ei tarvita, se voi ottaa ihan muutama, jos haluaa. Tästä saa ammot, ammusvaraston täytettyä, eli refillattua. Ja aika pitkälti näyttää siltä, että on hoidettu. Sitten vasemmanpuolimmainen Searing Weather, 120% kristalleja lisää. Sitten otetaan tää oikeammanpuolimmainen. Tää on vähän hankalampi sitten, tässä pitää pysyä noiden alueiden sisällä, kun tappaa vihollisen. Joten kannattaa olla aika tarkka. Niin kuin oikeesti. Tosi tarkka. Sillä on resistiä aika kova näemmä. Taas mua pusketaan jostain. Onneksi kuoli tuohon yhteen lyöntiin. Mä en nyt näe mitään. Tulee jotain hemmetin palloja. Toisaalta näyttää vielä ihan hyvältä. Noin nuijat häiritsee vaan ihan hemmetisti, kun ne saattaa lyödä sut tästä alueelta pois, jos sä menet liian lähelle. Ja sitten kun ne viholliset saattaa vielä puskea, sit sä nuijaa päin. Ja sitten sä lennät ulos. Toi on varmaan kauheistuta damagea tästä, mutta kyllä se nämä otti ihan ok määrä. Tulkaa se tänne päin, kiitos. Otan nyt toi. No niin, side-objektiive tehty. Voidaan lähteä tästä keskeltä helvettiin. Ja nämä encounterikin tuli tehtyä sinne samalla. Mut joo, tää on välillä tosi haastava. Mulla on ollut tässä ongelmia, mä oon saattanut epäonnistua tän ihan vaan sen takia, koska mut on puskettu pois tosta alueelta. Ja siis se on tosi haastava. Niinku, no se riippuu varmaan varusteistakin ja tälleen, kuinka nopeasti tappaa vihollista, mitä asiat käyttää, jne. Ainahan voi tehdä asiat toisin ja voi käydä eri tavalla, mutta välillä käy niin, että käy niin huono tuuri, että sua pusketaan koko ajan tosta alueelta pois. Ja sit käy niin, että esimerkiksi status-effekti tai sun lemmikki tappaa vihollisen tai jne. Niin sitten ne merkataan tapetuksi ne viholliset, mutta sä et ole alueen sisällä. Et sä voinut vaikuttaa sen millään tavalla. Ja siitä sen enempää mennään oikeamman puolimmaiseen. Siellä on suurin osa kristalleista kerätty, siitä mä ihan varma. Tää alue pitäisi olla vähän helpompi. Täällä on semmosia kilpityyppejä kylläkin, mutta muuten tääkään pitäisi olla ihan piece of cake. Tapas tänne sieltä. Älä mene sinne urkan taakse, minä tarvitsen sinua kuolleena siis. Juu, sinäkin siellä. Hyppää alas, ihan rohkeasti vaan. Ei oo korkea pudotus. No vittu, mä tapasit sit sinne ihan miten haluat, saatana. Ihan sama. Voidaan hoitaa tää silläkin tavalla. Tässä on ne kilpityyppi, mä menen tänne. Moro. Sitten tossa on tommonen, kuolepa sinäkin nyt sitten. Ihan silleen jonnekin huitsi helvettiin. Taisin ampua ohi aika pahasti. Ja se kuoli, missähän se... Tuolla näyttää se on punainen piste kartassa. Outs. Mä en tiedä mihin mä kaaduin, mutta... Sinäkö minut kaaduit? Mä sinä kehtaa tehdä minulle näin. You just met your maker. Noniin.
encounteri oli siinä, side objective myös tehty. Ammutaan noin vaikka tuosta rikki. Eli paskaks, jos halutaan tällä rumasti sanoa. Täällä on kallo. Jos ette... On toivottavasti seurasitte mihin meni. Mutta joo, täällä se on. Ja lentää tänne ylös. Ja... Sitten matka jatkuu. Tuolle tuskin kukaan on tai mikään on rikki. Sitten mä sanoin, eikö siis aivan kukaan, niin kukaan on kuollut nimenomaan, tai mikään on kuollut. Mutta katsotaan nopeasti varmuuden vuoksi sieltä. Juu, ei taida näkyä missään ketään. Otetaan oikeamman puolimmainen. Siitä saa enemmän kristalleja. Tää on kamalin paikka kaikista, heittämällä ihan kaikista. Täällä pusketaan sua tosi paljon huonolla tuurilla. Ja tässä on ensimmäinen kvartsi. Tää on oikeesti ihan kaoottinen. Välillä, ei tietenkään aina. Mutta onneksi näitä alueita on kaksi, että sä voit vaihdella niitä, koska muuten tää olisi ihan kamalaa. Kamalaa paskaa niin sanotusti. Ei kyllä kauheasti damakea tosta ottanut. Tässä olisi melkein parempi, että maassa olisi kaatuneena, kun... Silloin, kun sä oot maassa kaatuneen, sä et lennä mihinkään. Vai voit tuuta. Toi en kyllä oikeesti tykkää ottaa nyt damakea tosta. Mikä juttu? Välillä on ottaa hemmetisti damakea, välillä ne ei ota ollenkaan. No, mä siirryn tänne ihan vaan sen takia, että... Mua ei pusketa niin paljon. Tuhotaan heikoimmat ensin, eli ne kenellä on vähemmän healthia. Kuten näette mittarista tuolta oikealta, niin tässä ei ole kovin paljon varaa virheisiin tässä side-objektivessa. Ne menee tosi tasaisesti noin mittarit tuolla. Joten... mä toivoisin melkein tässä kohtaa, että mä kaatuisin ja... Kyllä, side objective tehty ja samalla tuli encounteri tehtyä. Eli mä voin melkein vannoa, että jos tässä kaksi, ehkä jopa yksikin vihollinen kuolee ja sä et ole tuolla alueen sisällä, niin sä saatat epäonnistua tämän side objectiven. Mä oon epäonnistunut tämän monta kertaa. Itsestä riippumattomista syistä, koska mut on puskettu alueelta pois. Niin se on ihan karseeta. Silleen voi käydä välillä, se on valitettavaa, mutta valitettava totuus. Sitten mennään noita pääkalloja metsästämään. Täällä on ensimmäinen. Sieltä saa vähän ekstra kristalla ja sitten se lentää tänne. Noin. Seuraava pääkallo on täällä. Näin, ylhäällä. Ei osunut. On huono ampumaan. Kaikkien näiden laukaaston jälkeen en vieläkään osu maalitauluun. Ja viimeinen kallo, niin kuin näkyy, on tuolla. No mä menen lähemmäksi ihan vaan sen takia, koska mä haluatte nähdä oikeasti se. Tää video on vaikka epäselvä. Tuossa on pääkallo. Täällä on kolme pääkalloa. Eli kolmes kulvauttia. Ja se lentää tähän ihan viereen. Siitä tulikin ihan mukavat kristallimäärät. Ja sitten vielä tosta vähän lisäkristalleja. Noin, jätetään oikeanpuolimmainen, koska enemmän kristalleja saa siitä silti. Ja siinä on aika pitkälle mun mielestä kaikki kerätty. Tosta voisi ottaa ammuksia, jos haluaa ja tarvii. Mä en niitä tarvii, tosta saa healthia. Koska bossi on tosi helppo. Tämä on jo tuttu bossi. Jos on mun videoita aikaisemmin katsonut. Lechans! Tämä pitäisi olla helppona. Jos vaan keskittyy. Mä voisin laittaa ton soakkiin, jos mä haluaisin, se kuolisi paljon nopeammin. Mutta antaa nyt olla. Kunhan se vaan osaisi tulla esille, että mä voin ampua sitä ensinnäkin. Ja mun tarvitsisiko ampua siihen myrkkyasella, se olisi soakissa varmasti. Mutta se nyt on niin. Ja se nyt ole niin justiinsa. Aika huonosti toi mun kumppani on siinä iskenyt, kun se ei ole vieläkään soakkiin mennyt, että... Pakko kyllä sanoa, että... Teet kyllä huonoa duunia. Ihan oikeesti.
Ah, tännekin on kuollut nämä. Luuranko. Joo, eli tosiaan mä olisin voinut täällä myrkkyaseella ampua sitä ja saada siihen soakin tosi nopeasti, ja se olisi ottanut 50% damagea tosta sähköstä. Katsotaan, onko täällä. Ei ole. Noin. Ja sitten päästäänkin lunastamaan meidän palkinnot. Mutta ei ihan vielä kuitenkaan. Siinä meni 18 minuuttia 40 sekuntia, joka on itse asiassa hyvä aika, koska suurin piirtein niin kauan mulla menee tässä. Varsinkin jos mä alan kierteleen ja kartelen ja katsomaan, että kaikki kristallit on tallessa, niin siinä menee suurin piirtein sen verran aikaa. Ja siinä näette, mä nyt näytän ihan muuten vaan vielä nämä muutkin statsit, jos jotain kiinnostaa nähdä ne. Täältä näkee muun muassa tämmösiä, että montako Lightning tappoa 65, montako Poison tappoa 9 ja Frost tappoja 1. Ja ne kuulostaa aika oikealta, koska mähän käytän jäätä vaan tyyliin niin kuin tossa mun abilitissani, eli action skillissä, ja Poisonia tulee sitten noista pääkalloista. Tai sitten lemmikistä, tai se laskee ehkä lemmikinkin tapot tohon. Ja 65 tulee sitten sähköstä, koska mä käytän sähködamagea pääasiassa. Mutta joo. Ja nyt, niin kuin sanoin videon alussa, niin seuraavaksi me mennään varusteisiin. Ja sitten vasta lunastetaan palkinto. Voidaan mennä tosta toijottaa ensin noin kaikki, niin näette kristallimäärän, että paljon mä sain kokonaisuudessaan. Sitten tuli legendaarisia myös taas. Tätä on toi legendaarinen tosta maasta. Meillä on 13 700. Mutta nyt on varusteiden vuoro. Elikäs, aloitetaan ihan kaikista, kaikki varusteet käydään läpi nopeasti, vaikkakin mä en käyttäisi niitä. Ensinnäkin aloitetaan meleestä. Mele, mulla on sähköase, joka siis kun mä lyön vihollista, niin mä saan 30% movement speedia ja 40% reload speedia 10 sekunniksi. Ja sen lisäksi mä saan kaikista, niin kuin, kun mä lyön vihollista, kaikista edellisen 10 sekunnin aikana tehdystä ei-meleen damagesta, niin mä siihen seuraavaan meleen damageeseen saa sitten niin kuin, mä teen 10% siitä menneestä damagesta. Mä osaan selittää sitä oikein järkevästi, mutta osaatte varmaan lukea ja ymmärrätte paremmin. 10% siitä kaikesta viimeisen 10 sekunnin tehdystä aikana tehdystä ei-meleen damagesta, niin tuommoinen pieni osuus, en mä osaa oikeasti selittää sitä. Unohdetaan se. Tosi vaikea selittää tosta, vaikka mä ymmärrän ihan täydellisesti, mitä toi meinaa. Ja tekin varmasti jo sen kautta osaatte ymmärtää ton. Sen lisäksi tää on Enchanted tolla silleen, että niin kun Enchantina tässä toimii tosiaan action skilli, kun on päällä, niin mä saan 30% enemmän elemental damagea. Joka siis vaikuttaa luonnollisesti kaikkiin elemental damageihin, lightningiin, poisoniin, kaikkien tämmöiseen, joka on siis tosi hyvä mulle, koska why not? Koska samanlaiset enchantit ei stackkää tässä. Eli jos sulla on 35% elementa damagea esimerkiksi, niin ne ei stackkää. Aseessa, mitä mä käytän, mulla on 50% lightning damage boostia. Se on se enchantti, mikä mulla tässä on. Eikä siinä oikeastaan ehkä sen enempää selitettävää muuta kuin tietysti toi. Tuolla on toi Stack Swords Increase Damage 30%, niin jos käyttää sticky modea, niin kun minäkin käytän, niin kun näette oikealla alhaalla tuolla. Nyt mulla on Impact, nyt mulla on sticky, mä käytän stickyä. Ja sitä kannattaa käyttää, kun käyttää tätä asetta. Muuten kannattaa ehkä käyttää jotain muuta. Ja sitten Poisonissa mulla on sama juttu. Mulla on enchanttina, kun action skilli on päällä, niin 50% Poison Damagea enemmän. Tässä on sama tosiaan, että se vaatimus on myös action skille. Ja sama juttu Stack Swords Damage Increase tässä. Ja jääaseessa myös, kun action skilli on päällä, 50% tehdään enemmän Frost Damagea. Ja Stack Swords on myös tässä sama, koska samoja aseita kaikki. Kaikki neljän samoja aseita. Tässä on, no tätä mä en käytä, mutta tässä on enchanttina tuommoinen, kun action skilli on päällä, niin saa spell damagea 40% 10, tai no itse asiassa action skillin käynnistyksestä, niin sä saat 10 sekunniksi spell damagea 40%, mutta mä en tuolla tee mitään, kun mä juurikaan tätä käytä. Ja Stack Swords pätee myös tähän. Ja sormus
Sormuksena meillä oli tässä tästä täytyy muistaa se, että mulla saattaa koskaan vaan vaihtua varusteet. Ja mullahan on osittain eri statsit tässä, mitä aikaisemmassa videossa. Mulla on tullut pieniä muutoksia. Mä oon saattanut palata johonkin vanhoihin esineisiin tai muuttaa enchanttia jne, jne. Niin, mulla esimerkiksi sormuksena tässä on, mikä antaa companion damagea 22.7%. Sen lisäksi action skillin cooldown rate kasvaa 16.7%. Ja shotgun magazine size nousee 16.7%. Ja kun me ollaan dungeonissa, niin nämä effektit on silloin 33%. Se ei mun mielestä koske tuota companion damagea. Mä saatan olla kyllä väärässä, mulla ei mitään hajua siitä, koskeeko sitä. Mutta mä oletan, että se koskee noita kahta action skillia ja shotgunia. I don't know. Ja sitten toisena sormuksena meillä on 26.3% enemmän gun damagea ja 24.7% ability critical hit damagea ja 29.7% melee critical hit chancea. Toi melee critical hit chance on mulla aika turha, tai se on oikeasti suht turha, mutta se nyt vaan on siinä. Toi gun damagea ja ability critical hit damagea on tärkeimmät. Ja tämähän on silloin kun mulla on healthia enemmän kuin 50%, niin efektit on silloin 33%. Eli periaatteessa, koska mulla on yksi healthi, niin se tarkoittaa sitä, että nämä pitäisi, siis kaiken järjen mukaan tämä pitäisi olla koko ajan 33% mun efektit. Mutta tämä toimii vain dungeonissa, mutta se ei nyt haittaa oikeastaan mua. Ei se ole niin tarkkaa. Jos mä saan jossain kohtaa paremmat, oikeasti selkeästi paremmat, sellaiset sormukset, mistä mä tykkään, niin mä totta kai mä käytän niitä. Sitten meillä on kilpi. No, te voitte katsoa noin kapasiteetit. Siinä on tosi iso kapasiteetti. Se on ehkä se tärkeä 14 tonnia jne, jne. Plus, että kaikki muut boostit. Niin, tässä on enchanttina, kun mun healthi on täynnä, niin mä saan 25% enemmän gun damagea ja 25% enemmän critical hit damagea. Joka tarkoittaa siis sitä, että koska mulla on healthi koko ajan täynnä, koska mulla on yksi HP, paitsi silloin kun mulla ei ole healthi täynnä, niin silloin mä olen maassa todennäköisesti. Jos ette siis huomannut, niin alhaalla vasemmalla näkyy, mulla on yksi HP. Eli tää on tosiaan koko ajan aktiivisena mulla. Sen lisäksi, kun mä slaidaan maata pitkin, niin vardi saa regeneroituu. Eli just näin. Tästä tulee silloin sieltä tai vardia lisää, miksi sitä nyt haluaa kutsua. 15% chance reflektaa ammukset ja nuolet, kun vardi on käytössä. Eli viholliseen menee ammukset niin sanotusti takaisin. Toi on aika turha itselle. Ei hyötyä juurikaan varmaan huomaa, mutta se nyt vaan siinä on. Sitten meillä on glassmodina. Me saadaan, niin kuin ylhäällä näkyy, me saadaan, mä en nyt noita skillien nimiä muista, me saadaan plus 2 yhteen skilliin, plus 1 tohon. Toi on Sporevardenin skilli. Toi on Blightcallerin skilli, toi vasemman puolimmainen, mihin tulee plus 2, ja kaksi muuta on Sporevardenin glassin skillejä, plus 1 ja plus 2. Sen lisäksi me saadaan Sporevardenin poweria 52.6% ja Blightcaller poweria 26.3%. Ja sen lisäksi tässä on myös 59.3% maksimum ward-kapasiteettia, joka muun muassa selittää sen, että minkä takia mulla on noin paljon wardia ja vaikuttaa siihen luonnollisesti. Sitten tässä on myös 29.7% all damage dealtia, joka on ihan hemmetin hyvä. 59.3% gun critical hit chancea. Mä käytän pääasiassa asetta koko ajan, niin critical hit chance on totta kai aina tärkeetä. Koska sä voit tehdä critical hit chancen viholliseen myöskin, vaikka sä et ammu sitä kriittiseen kohtaan. Siihenhän tämä vaikuttaa. Jos sä ammut aina kriittiseen kohtaan, niin silloin ymmärtääkseni tulee aina. Esimerkiksi pää, se on esimerkki. Sen lisäksi tämähän aiheuttaa sen, että mulla on yksi healthi, eli mulla on vain yksi healthi, ja mä saan sitten 150, sitä vastaan 150% ward-kapasitia. Ja mun ward regeneration delay vähenee 50%. Toisin sanoen, mä saan nopeampaa kilven takas. Se vaikuttaa siis tähän
recharge delayhin, mikä tuossa näkyy. Eli otetaan esimerkkinä teoriassa, niin tähän olisi 50% otetaan pois tuosta, niin se on joku 3,8 tai jotain sinne päin. 7 jaetaan kahdella, niin se on 3,5. No, ei mennä niin tarkkaan siihen, mutta jotain 3,8 taitaa olla. Jotain sinne päin. Sitten joo, me käytiin toi läpi jo. Sitten meillä on kaulakoruna tämmönen, mikä nostaa lightning damagea 55.6%. Ja tämähän on tosi hyvä, koska mä käytin tässä nimenomaan sähköasetta. Light caller power 46.4%. Ja sen lisäksi tämä antaa 17.5% all damage deltia, aivan kuten tämäkin antoi. Ja 48.4% gun handlingia. Se on ihan hieno olla tämmöinen, että osuu vihollisen tavallaan paremmin ja tarkempia laukauksia, mutta ei se ole ihan, se ei ole ihan välttämättä tarpeellinen tämän kaltaisessa pelissä. Riippuu toki vähän aseestakin. Ehkä jossain sarja tuli aseessa, toi voisi olla ihan fine, mutta ei ehkä tässä. Ja sitten tosiaan tämä efekti, mitä tulee tosi helposti, tai ei tule helposti huomaamaan, eli mä tykkään käyttää tätä, vaikka mä en tiedä tosiaan, saanko mä tästä juurikaan hyötyä, eli joka kerta, kun mä teen critical hitsin, kriittisen osuman viholliseen, niin mun kumppani, eli toi sieni, joka on tuossa pyörinyt ympäri tosi paljon, niin se saa critical hit chancea 80% 6 sekunnin ajaksi. No niin, tää ei ole se tärkein osa tästä, vaan se boostaa mun kumppanin critical hit chancea ihan sitä varten vaan, että koska sitten kun mun kumppani tekee critical hit osumia viholliseen, niin minä saan siitä sitten vastineeksi critical hit damagea 30% enemmän 6 sekunnin ajaksi. Tämä on, niin kuin sanoin, tämä on sellainen, että tätä ei juurikaan huomaa. Se auttaa jossain kohtaa tai ei auta. Tässä voi olla parempia kaulakoruja, mutta mä oon tykännyt käyttää tätä, koska mä tykkään critical damagesta, mä tykkään pitää critical damagen suht isona, critical hit chancen suht isona, tykkään käyttää sähköasetta, mä tykkään isosta movement speedistä, eli liikkua nopeasti jenne. Mutta joo, seuraava on tämä taika. Mä käytän buffmeisteriä, myrkkyä, ja siihen on ihan syynsä, miksi mä käytän tätä kyseistä, enkä käytä sähköä. Eli tosiaan enchanttina tässä on, kun action skilli alkaa, tai kun mä käytän sen, niin mä saan 80 sekunniksi 20% enemmän damage deltia, joka tarkoittaa siis overall damagea vähän niin kuin kaikkeen, ymmärtääkseni. Mä oon kokenut, että mä oon tehnyt pieniä testejäkin, ja mä vertaisin esimerkiksi gun damageen, jos mä laitan tähän tilalle enchanted gun damageen, niin mä saan ihan pikkusen enemmän kandamakea, mutta sitten mä päätin pitää tämän silti, koska se kandamakeen boost olisi ollut niin kuin 10 sekuntia tai 20 sekuntia, niin voitto on aika pieni. Mä olisin vaihtanut sen siihen. Tämä kestää 8 sekuntia. Tämä buffmeisteri, tästä on isompiakin lukuja olemassa, eli nämä saattaa kestää 9,6 sekuntia esimerkiksi, tai sitten vähän päälle 11 sekuntia. Mulla on käynyt vähän huono tuuri, että mulla on 8 sekuntia, mutta I'll take it, koska se on myrkky. Ja tässä on, niin kuin alhaalla näkyy, tässä on Pew ja Chop. Ja Pew vaikuttaa ase-statseihin, eli nostaa muistaakseni reload speedia. Reload speedia, fire ratea ja olisiko se ollut handlingia, rekoilia ja tämmöisiä muita. Ja Chappi sit taisi nostaa magic, niin kuin spell damagea. Spell damage on ihan turha. Mä haluaisin tuohon tilalle jonkun toisen, koska ton Chappin tilalle, koska mä haluaisin enemmän siihen sen. Mä näytän tästä nopeasti. Mä haluaisin siihen esimerkiksi, jos täällä nyt näkyy sitä, mulla ei taida olla sellaista kyllä nyt mukana, mutta tässä on sen Jovin tai joku tämmönen, mä muistan Jov. Se nostaa ability damagea, joka vaikuttaa tietysti
abilityn damage, niin kuin varmaan ymmärsit. Mutta joo, kaikki buffmeisterit, se mikä niissä on yhteistä, on se, että jokainen nostaa sun movement speedia. Tämä on tässä se nopeasti näyttää vielä, kun tuo oli viimeinen esine. Et mä menen näin nopeasti, ja nyt mä juoksen näin nopeasti. Se nostaa movement speedia tosi paljon. Se oli melkein 100% muistaakseni. Ja nyt tuo loppu, niin mä juoksen hitaampaa tietysti. Niin kuin varmaan huomaatte. Siinä mun mielestä oli kaikki tärkeimmät näistä esineistä. Mä kävin mielestäni kaikki läpi. Toi ei ole kovin olennaista toi buffmeisterin damage itselle ainakaan, koska mä käytän tämän tyyppistä asetta. Ehkä aseessa, jossa isompi sarja tuli, niin se voisi olla niin kuin merkittävämpi toi damage, mutta mä käytän sitä siitä syystä, koska tää tekee poison damage, ja mulla poisoni nostaa tiettyjä tai antaa tiettyjä stackkejä mulle, joka vaikuttaa tietysti mun damageeni. Mutta me päästään siihen nyt seuraavaksi, koska me siirrymme skilleihin. Mä toivon, että mä kävin jo kaikki läpi tarkkaan, mutta ei niistä nyt kauheasti jäänyt mainittavaa. No, aloitetaan Whisper of Rotista. Ihan ylimmäisestä. Eli status FP, tämä no, siinä lukee, että kun laittaa status-efektin viholliseen esimerkiksi, niin se nostaa elemental damage hetkellisesti. Ja se on 2,5% se elemental damage stacki. Ja se stacki on maksimissaan 10, joka siis tarkoittaa, että on 25% mun käsittääkseni maksimi damage määrä, mitä voi saada buffia. Ja se kestää 10 sekuntia per stacki. Mut mennään silti nopeasti, koska tässä menee kuitenkin aikaa. Näitä me ei käydä, koska mä en käytä niitä. Mä käydän tässä läpi vaan ne, mitä mä käytän tässä juoksussa. Eli tää skilli sitten, mikä mulla on maksimilla, niin nostaa status effect chancea. Eli status effect chance on suurempi todennäköisyys tapahtua viholliseen. Eli tulla status effect. Miten sitä? Se on tosi vaikea selittää kaikki. Jokainen, joka ymmärtää, mitä status effect chance tarkoittaa, niin tietää, mitä se tarkoittaa. Sitten se nostaa status effectin kestoa myös. Ne molemmat on 30% isommat. Sitten mulla on tämä Ghost in the Shell, joka siis, kun sä teet gun critical hit damagea viholliseen, niin siinä on chance, että se summonaa poison box spiritin, joka hakeutuu viholliseen ja se tekee poison ability damagea. Ne on niitä vihreitä pääkalloja, mitä te huomasitte tuossa rundin aikana. Ja tätä, niin kuin tuossa näkyy sinisellä tolleen, niin tätähän boostaa siis tämä class modi. Se on toi vasemmanpuolimmainen. Tämä on taas siihen plus 2. Ja se damage, se chanssi, että se spawnaa, niin se on 20%. Ja se tekee ability damagea, niin kuin tuossa lukee, jonka takia esimerkiksi olisi tärkeää, että mun tuossa buffmeisteri taijassa olisi se, mikä nostaa ability damagea. Se on 28%, se damage on siis 28% gun critical hit damagesta. Se on aika, sanotaan näin, että aika iso määrä, kun miettii. Jos miettii, että tekee tosi paljon critical hit damagea, niin kyllä se on aika. Tai no, mä en ole sitä koskaan testannut sen tarkemmin, niin paha sanoa, mutta kyllä se auttaa joka tapauksessa, koska tuolla poisonilla on oma muukin hyötynsä. Kuten muun muassa laittaa vihollinen soakeli. Buffmeisterihan ei siis. Myrkky buffmeisteri ei laita vihollista soakeliin. Valitettavasti. Sitten meillä on tää, että kun tappaa vihollisen, niin mä saan siitä vähän sen vartia takaisin. Tässä tapauksessa on 14%. Sitten mulla on tää, mikä nostaa fire ratea 15%. Ja kun mä swappään asetta, niin se prosenttimäärä on tuplattu silloin, ja se on 30% hetkellisesti, eli 5 sekuntia. Sen lisäksi mulla on täällä, että mä teen damagea sen mukaan, että paljon mulla on vardia jäljellä. Eli tässä lukee current effect damage dealt, esimerkiksi niin kun mun vardini on full, eli täynnä, niin se on 30% damage dealtia. Ja sitten jos mulla on vähemmän kilpeä, niin mä teen silloin vähemmän damagea. Eli se on tosi tärkeää pitää
sukilpeä. Mahdollisimman isona. Ja totta kai sen takia tämmöinen esimerkiksi on hyvä olla. Sä saat kilpeä takas. Sitten meillä on tosiaan tämä suakin, mistä mä mainitsinkin, että kun mä teen non-status-effekti poison damagea, myrkky damagea viholliseen, niin siinä on chanssi, että tulee Waternova, joka suakkaa, auttaa, släkää niin sanotusti, noi viholliset. Vihollinen, joka on soaket, niin ottaa enemmän damagea sähköstä ja jäästä, mutta vähemmän damagea tulesta. Tämä soaket chanssi on 10% ja se kestää 10 sekuntia. Ja tässä päästään siihen, että minkä takia mulla esimerkiksi tämä on aika hyödyllinen ja minkä takia ja toi, se on tärkeää, että mun toi kumppani tekee myrkkydamagea, koska kumppani voi myös aiheuttaa viholliseen soakerin. Eli se mun sieneni. Mulla ei ole muita lähteitä juurikaan, mikä nostaisi tai laittaisi vihollisen soakerin, ellei mä sitten käytä myrkkyasetta, mutta mä tykkään käyttää sähköä. Ja mä oon käyttänyt... No personal preferences sanotaan tässä kohtaa näin. Kyllä näin pelastan itseni. En tiedä mistä, mutta kuitenkin. Sitten meillä on tämä, kun mä teen viholliseen sähköstatuksen, niin mun movement speed kasvaa ja mä saan pikkuhiljaa vardia takaisin. Eli tämä on maksimilla myös tämä skilli, eli se on yksi stäkki on 12%. Ja Ward Restoratoi on niin kuin 1,5% sekunnissa tulee takaisin. Joka tarkoittaa siis sitä, että sit kun mulla on 3 stäkkiä, niin se on movement speed on enemmän 36%. Ja sitten toi, että tulee kilpeä takaisin, niin se olisi niin kuin 4,5% sekunnissa sitten. Joka siis sanotaan, että movement speed ei ole välttämättä ihan kauhean hyvä. Se on hauska. Sillä pystyy pääsemään helposti vihollisia karkuun, ottaa etäisyyttä. JNE, pääsee tilanteesta tosi hyvin pois. Mutta sitten tämä, mistä mä aikaisemmin sanoin, että kun mun pitää pitää tämä kilpi aika korkealla, niin se on aika hyvä, että mulla on tämmöinen, niin mä saan sitä kilpeä sitten takaisin tämän avulla sekä tämän avulla. Tai sitten jos mä haluan, mitä harvemmin teen, niin slaidaan sitä maata pitkin tosiaan. Joo, sitten meillä on tämä, että kun mä teen jäästatuksen viholliseen, niin mun nousee melee damage ja critical hit chance. Melee damage tässä on, mä en tee sillä juurikaan mitään, mä teen critical hit chanceillä. Tääkin on maksimilla tämä skilli, ja tää stackkää myös 3. Nostaa 9% melee damagea per stackki, ja 12% critical hit chanceja per stackki, eli se on, tässä toi melee damage sitten olisi 27% enemmän sitten melee damagea, kun on max tagit, ja sitten critical hit chance on 36%, kun on max tagit, joka on siis aika hyvä määrä. Toi critical hit chance on tässä se tärkein. Ja tässä on huomioitavaa se, että tämä Frostkyklone, minkä te näitte se pyörämyrsky, mikä sinne meni niin välillä, niin se on aiheuttaa myös näitä. Niin kuin huomasitte, en tiedä huomasitteko, mutta eihän mä käyttänyt missään kohtaa muuten jäätä taas sitten. Että voisi kuvitella, että on ihan turha, mutta se ei ole turha, koska niin kuin sanoin, mä saan tästä stackkeja. Sen takia mä sitä käytänkin. Ja se kestää sen 16 sekuntia, jos mulla on jotain boosteja, niin se saattaa kestää ehkä kauemminkin. Mä en tiedä, onko mulla mitään sen boosteja, mitkä pidän tästä aikaa. Seuraava skilli on sitten Toxicity, ja kun me tehdään myrkkydamagea viholliseen, tai esimerkiksi mun toi, mä en itse asiassa tiedä laskeeko tää toi kumppanin damage, luultavasti laskee. Mutta kun me tehdään toi myrkkystatusefekti viholliseen, niin se nostaa mun critical hit damagea, kumppanin damagea ja action skill cooldown ratea. Tääkin on maksettu mulla. Eli tässäkin on maksimissaan saa 3 stackia. Ja se nostaa critical hit damagea, sen, mitäs toi nyt on, 7, se on... Se on 15% ja sitten siihen vielä, olisiko se,
22,5% enemmän critical hit damagea. Ja se on ihan hyvä määrä, kun ottaa huomioon sen, että mulla on tässäkin jo critical hit damagea, niin se on kiva lisä. Ja tässä on... Tämä on syy pääasiassa, minkä takia mä käytän myrkky tätä buffmeisteriä, koska myrkky buffmeisteri hetkellisesti antaa helposti mulle ne stackit jossain haastavalla, kestävällä niin kuin, bossitaistelussa tai tämmöisessä. Koska critical damage on tosiaan aika tärkeä. Mutta sitten kumppanin damage on 36%. Se on maksimissaan vissiin sitten. Ja sama juttu action skill cooldown rate on sitten 36% maksimissaan. Sitten meillä on tämä, ehkä, no ei tämä turha skilli, mutta kuitenkin, eli Dark Magic Damage, jota mä en käytä juurikaan, ei juuri koskaan, niin sen sijaan, että se hiilaisi healttia, niin se hiilaa tai antaa takaisin vardia. Sen lisäksi tämä nostaa maksimum vardia, eli kilpeä, 30%, mutta se laskee maksimum healttia 30%. Siitä ei oikeastaan sen enempää. Tätä mun on tosi vaikea selittää, että mä skippaan tämän, mutta sen verran tällä lyhyesti, niin kun mä teen vihollisen status-effektin, niin se spawnaa Spirit Swarm -kompanion, joka hakeutuu viholliseen ja tekee siihen damagea. Tällä lyhyesti sanottuna. Tässä menee muuten liian kauan aikaa, jos mä alan selittelemään tästäkin kaikkea, mutta tää on se tärkein tietää. Siitä en osaa sanoa sitten, että voiko tässä Spirit Swarm -kompanio, vaikka se onkin, luetellaan tämän mukaan kumppaniksi, niin voiko se esimerkiksi prokata jotain näitä niin kuin, esimerkiksi soakeria, sanotaan näin. Ei välttämättä. En usko siihen, koska siinä lukee status effect damage. Mutta ei sit se enempää. Mennään seuraavaan. Mennään tähän Blizzardin, eli siis tämähän on se ability, mitä mä käytän. Mä näytän sen tässäkin. Ne on noin myrskyt, niin kuin huomaat, ja tää tämmöset... Miksi nyt et haluaa kutsua? Niin. Mä en nyt pysty mä näyttämään sen tästä, mutta siis... Se spawnaa niitä 3 kappaletta, ne hakeutuu vihollisiin, ja mä voin myös käskyttää niitä, niin kuin, tälleen. Mutta jos ei siinä ole vihollista, niin ei ne siihen hakeudu silloin. Ja... Se on 16 sekuntia se aika, se base-aika, ja se cooldown on tuossa 35 sekuntia. Ja se 35 sekuntia on aika... No tosta voi vähentää itse asiassa aika paljonkin, koska mulla on asioita, jotka boostaa sitä nopeutta. Muun muassa myös, niin kuin sanoin, no... Tää nyt ei kauheasti vaikuta siellä, tää action skill cooldown rate, mutta... Esimerkiksi... Täällä oli muistaakseni joku semmonen, mikä vaikutti siihen. Esimerkiksi tämä vaikuttaa siihen. Tämä action skill cooldown rate. Ja totta kai silloinkin, kun mä teen, saan viholliseen myrkkystatus-effektiin, niin se cooldowni lyhenee. Se tekee damagea 352 sekunnissa. Se on tosi vähän, mutta se damage ei ole se tärkein asia tässä, vaan se, että mä saan näitä stackeja. Sitten meillä on kill skilli, kun mä tapaan vihollisen, tää on melkein maksimissa, niin action skill cooldown rate kasvaa. Se kestää 12 sekuntia ja se kasvaa tällä hetkellä 16%. Eli tästä mä myös saan nopeammin tämän käyttöön uudelleen. Sitten meillä on tämmönen, mikä nostaa meidän gun damagea, gun handlingia. Gun damagella 8% ja gun handlingia 10%. Se ei ole sen ihmeellisempi. Ja sitten on tämä, joka tulee meidän class modista. Eli tästä. Se on toi oikeamman puolimman ja sitten tulee +2. Niin se nostaa ability damagea, joka siis vaikuttaa abilityihin muun muassa juurikin tähän. Eli tämän damageen, koska se lukee frost ability damage. Ja sitten vaikuttaa tähän. Koska tässä lukee poison ability damage. Nämä ovat ainakin 2 asiaa, mihin se vaikuttaa. Ja se buffaa sitä damagea 18% tällä hetkellä. Joka ei ole tässä tunnu tässä juuri ollenkaan varma, mutta tässä se saattaa ehkä hitusen tuntua.
Sitten meillä on täällä tämmönen kuin Gun Critical Hit Chance 15. Anteeksi, mitä mä olen sekoilla. Gun Critical Hit Chance kasvaa ja kumppanin Critical Hit Chance kasvaa. Molemmilla kasvaa se 60%, joka on aika iso määrä, joka on varmasti täkkää hyvin tämän kanssa. Tämän Critical Hit Chancen kanssa ja sitten tämän Gun Critical Hit Chancen kanssa. Ainakin. Ja seuraava skilli on sitten tämä, joka nostaa makasin ja saisin kokoa, eli paljon lippaansa voi olla ammuksia, ja sitten sä generoit ammuksia pikkuhiljaa. Se riippuu aika paljon siitä makasinin koosta. Sitä enemmän ammuksia mahtuu makasiiniin, niin sitä nopeammin se generoi. Sitä vähemmän mahtuu, niin sitä hitaammin se generoi. Se kasvattaa makasinia 30%, ja ammo regeneration on 3% per sekunti. Niin kuin tuossa näkyy. Ei siihen tosiaan vaikuttaa sen makasinin saitsin koko. Hyvinkin paljon. Sitten meillä on tämä, että mun kaverini pystyy nostamaan mut maasta. Eli toi kumppani, niin kuin huomasitte, se nostikin mua. Tai ainakin yritti nostaa jossain kohtaa. En mä voi enää varmaan nostinko mä itseni, vaan nostiko se mut. Mut jos se onnistuu nostamaan mut, niin sen kumppanin damage dealt nousee hetkellisesti 15%, ja se kestää 10 sekuntia. Ehkä toi on aika olematon määrä, paha sanoa. Sitten täällä ei oikeastaan ole juurikaan mitään muuta. Jäljellä on enää oikeastaan tämä. Ja mä saan siitä siihen pisteen tästä. Se on toi keskimmäinen, mikä näkyy, plus 1. Eli joka kerta kun mä teen, joka kerta kun mä teen ability damagea viholliseen, niin se vihollinen ottaa kaikista lähteistä, huomatkaa kaikista lähteistä, damagea 10% enemmän. Tämähän ei siis täkkää, tää luultavasti uusiutuu vaan aina joka kerta, kun tekee ability damagea. 10% enemmän damagea kaikista lähteistä ja se kestää 12 sekuntia. Eli se tarkoittaa sitä, että tämä on aika hyödyllinen. Ja myös tämä tekee ability damagea, niin se vaikuttaa tähän myös luonnollisesti. Nyt me ollaan käyty läpi nämä skillit ja katsotaan nopeasti vielä nämä hero statsit täältä. Eli mihin esimerkiksi tämä 72.7% vaikuttaa tässä klassissa. Se vaikuttaa Whisper of Rottiin, joka siis on... Whisper of Rotti on siis tämä. Ja sitten se Plaquestormi, me ei käytetä Plaquestormia, mutta sehän vaikuttaa siis tähän. Fox Totemi, me ei käytetä myöskään sitä, mutta se vaikuttaa siis tähän. Ja sitten on Ghost in the Shell. Ja Ghost in the Shell on siis tämä, eli sitä me hyödynnetään aika paljonkin. Muihin se ei sitten vaikuta. Noita ei tarvitse katsoa sen enempää, noi ei niin tärkeää. On nopeasti näyttää ne. Noissa nyt ei ole, te näette tuosta ittenne. Sitten Spore Wardeni on 52.6% buffia. Se on vaikuttaa tämän mun sieni tai kumppanin healthiin, mushroom-kumppanin healthiin ja sen damagea, mitä se tekee. Sitten se vaikuttaa parrakeen. Me ei käytetä parrakea, mä menen tänne, koska mä oon tottunut menee tonne. Tämä on parrake, me ei käytetä sitä valitettavasti. Ja sitten se vaikuttaa Blizzardiin. Ja Blizzardi on tämä, mitä me käytetään, vaikka se damagea varmaan onkin aika olematonta. Sitten Play the English Damage, se vaikuttaa siihenkin. Mulla ei vaan mitään hajua, mikä se näistä on. Olisiko se tämä? Joo. Tämä, mitä me ei käytetä kylläkään. Mutta saadaan me kuitenkin molemmista hyötyä joka tapauksessa. Ja siinä oli itse asiassa aika pitkälti kaikki. Myth-rankki. Voidaan käydä nopeasti läpi. Te varmaan ihmettelet, minkä takia mulla on niin iso Myth-rank-leveli. 423. Mulla on kaikki maksimoitu. Kaikki, mihin voi saada maksimipisteet tolleen. Niin kuin täällä näkyy. Mä en saa kontrolloida tätä.
Kattokaa sitä nopeasti ja paustakaa video, jos haluatte nähdä tarkemmin. Mä pystyisin ihan nopeasti tässä käyttämään ne pisteetkin itse asiassa tekemällä vaan näin tohon. Ja tohon. Mut tossa tosiaan näkyy nämä, jos haluaa nähdä tämmöisiä statseja. Mutta te näitte ne jo just äsken tossa, kun ne näkyy tässä. Mutta mä oon farmannut tosiaan niin paljon bossia, että sen takia mä oon saanut mytrankkia. Siihen se perustuu legendsin farmaamiseen. Siitä tulee aika paljon. Mä näytin tietääkseni kaikista tärkeimmät nyt ne, mitä piti. Ja tässä meni varmasti tosi kauan aikaa. Ja niin pitikin. Ja nyt me vielä, jos jotain kiinnostaa, niin voi katsoa sitten tota, kun mä otan lootit. Mutta mä nyt katson vielä tässä, että mä varmasti esittelin ja näytin kaikki, mitä piti. Näyttää kaikki olennainen. Ei jäänyt mitään semmoista. Ei vissiin. No, niin kuin varmaan huomasitte, niin tämähän on Chaos Level 97. Me yritetään saada Puffmeisteriä, jos ei saada sitä, niin me ei saada sitä. Ymmärsittekö? Mieluiten myrkky Puffmeisteri, jossa on pidempi aika. Ja mä en ole pitkään, mä sain heti sieltä. Nyt mä sain myrkky Puffmeisterin, kun mä oon sitä odottanut pitkän aikaa, mutta valitettavasti, tai no mä oon halunnut sähköä ja myrkkyä, mutta valitettavasti tämä aika ei pidentynyt ollenkaan. Mä voisin periaatteessa ottaa tämän tilalle ihan vaan, jos nyt mietitään, että jos verrataan tuohon, toi nyt ihan turha, toi on turha, niin ihan vaan sen takia, koska tämä on primordiaali. Tämä on tavallaan parempi ihan senkin takia, koska mä en käytä taikaa juuri, taikademakea juurikaan. Mä sen käyttöön luultavasti otan, mutta en nyt. Mä voisin saada paremmankin tosta. Mutta sen verran voi sanoa tästä, kun näitä palkintoja lunastaa, sieltä tuli jääversio. Kävipäs mulla tuuri taas. Tässä näkyy esimerkiksi toi Kjova alhaalla ihan alimmaisen statsina, että se vaikuttaa ability damageen muun muassa. Sen minä haluaisin myrkkyä meisteriin. Mutta aina ei tosiaan, aina ei kannata odottaa jotain tiettyä esinettä liikaa, koska tässä saattaa tosi paljon, tosi helposti tulla pettymään, ettei saakka sitä mitä haluaa. Se on tosi harvinaista oikeasti, että saa just täysin ne statsit mitä etsii. Tässä menee 100 vuotta, että mä saan ton tosta maasta, mutta se on ihan roskaa anyways. Ja tämän takia on tosi tärkeää myös saada mahdollisimman paljon kristalleja kierroksesta, koska enemmän on parempi. Roskaa. Mulla ei ole tilaa, mun täytyy nyt vaan valitettavasti tehdä tilaa tässä välissä, valitettavasti. Anteeksi. Mutta onneksi tilan tekeminen on tosi nopeaa. Mulla on tosiaan toikin tossa, mitä mä en vielä katsonut. Mä katson nyt tässä nopeasti samalla sitten. Ei siinä oikein ole mitään, mikä mua kiinnostaa. En tarvi myöskään tuota. Ton mä pidän, koska mä pidän Puffmeisterit. Tuskin tällä löydän käyttöä, mutta en mä usko, että löydän käyttöä sille. Tälle ehkä löydän käyttöä, ehkä en. Tuskin, kuitenkaan. Nyt mulla on tämä, minkä mä otin vahingossa. Myyä nyt noin pois. Mä en näe mikä toi on, mutta koska sen näin, että se ei ole Puffmeisteri, niin mä en tarvisi. Turhaa. Mun kaikki tuuri meni nyt, kun mä sanoin kaksi Puffmeisteriä. No,
Ja toinen oli parempi mitä mun nykyinen. Ihan vähän edistystä, mutta ei nyt mitenkään tarpeeksi. Siinä se mun kaverini juoksee naaman edessä jatkuvasti. Hallo? Ei ole puffmeisteri tämäkään. Mennään ihan kiinni tälleen, niin ne saa varmasti. Ei ole sekään puffmeisteri. Voi harmi. Aina ei voi saada mitä haluaa, eikä varsinkaan täältä. Mutta joo. Se oli semmonen paikka, se oli semmonen video, siinä tuli esiteltyä kaikki mitä mun pitikin. Siihen meni itse asiassa aika paljon aikaa loppujen lopuksi tuossa, noista kaikissa niin kuin selittelyissä käydään noi varusteet ja statsit, skillit sun muut läpi. Mutta näin mä olin sen suunnitellut ja sen takia mä jätin alkupuheet tosi lyhyeksi. Joten, koska tässä ei ole enempää mitään esiteltävää, niin päätän videon tähän ja toivottavasti nautitte tästä ja toivottavasti opetit tästä jotain. Nähdään jonkun muun videon parissa. Ja tosiaan, jos jaksoitte tänne loppuun asti katsoa, niin kiitos tosi paljon. Se on ensi kertaan. Moikka moi!